Hait ilmestyivät maapallolle 150 miljoonaa vuotta ennen dinosauruksia. Ne voivat haistaa veren yli kilometrin päästä, ja ne aistivat valoa 10 kertaa herkemmin kuin me. Ne tuntevat pienimmätkin paineen muutokset ja pystyvät aistimaan jopa sähköä. Maapallolla elää noin 370 hailajia. Suurin niistä on 20-metrinen maailman suurin kala ja pienin vain noin 25 senttiä pitkä. Niiden ruumiissa ei ole yhden yhtä luuta, ja jotkin niistä sukeltavat syvemmälle kuin hylkeet ja valaat. Ne kuuluvat maapallon vanhimpiin eläimiin ja synnyttivät ensimmäisinä eläviä poikasia. Hait ovat aina herättäneet meissä hyvin voimakkaita tunteita. Joissakin kulttuureissa niitä pidetään tappajina, jopa paholaisina. Joissakin taas palvotaan jumalina. Vasta aivan viime aikoina niitä on todella yritetty ymmärtää. Tyynenmeren rikkauksien keskellä elävät kansat ovat aina pitäneet haita suuressa arvossa, sillä ilman sitä heillä ei olisi kuahupaa. Kuahupa oli alun perin vaaleahiuksinen tyttö, josta tuli jumalatar, kun hän meni naimisiin meren jumalan Hain kanssa. Kuahupa asuu nyt luolassa Pearl Harborin edustalla ja suojelee sekä ihmisiä että haita. Fidji-saarille tulleet lähetyssaarnaajat hämmästyivät todetessaan, että saarten asukkaat uskoivat suudelman tekevän hain vaarattomaksi. 2 vuodessa otuksia pyydystettiin ja suudeltiin. Eivätkä ne todellakaan tehneet pahaa kenellekään. Meissä hai kuitenkin herättää painajaismaisia kauhukuvia. Vaurioitunut surffilauta jää ainoaksi johtolangaksi hain hyökkäyksestä. Siitä alkaa salapoliisitarina. Mikä hai on syyllinen? Meidän onneksemme tutkijat ja kuvaajat ovat viime vuosikymmenten aikana sukeltaneet syvälle haiden maailmaan ja antaneet meille paljon uutta ja tärkeää tietoa niiden elämästä ja tavoista. Haiden moninaiset muodot ja värit alkavat jo olla meille tuttuja, mutta niiden elämään liittyy vielä monta ratkaisematonta arvoitusta. Esimerkiksi tämä jättiläishai näyttää häviävän talveksi. Minne se menee? Tämä suuri suuhai löydettiin vasta vuonna 1976. Miten on mahdollista, että lähes 5-metrisen eläimen olemassaolosta ei tiedetty sitä ennen mitään? Havainnot haista ovat usein puutteellisia ja harhaanjohtavia, osittain siksi, että ne on tehty väärässä ympäristössä. Hait elävät valtamerten ulapoilla, eivätkä sen vuoksi aina käyttäydy luonnollisesti ahtaissa altaissa. Tässä vanhassa ranskalaisessa kuparipiirroksessa taiteilija on yhdistänyt kettuhain pyrstöevän ja valkohain kidusraot. Tutkijat joutuvat yleensä käyttämään häkkejä ja muita keinotekoisia välineitä apuna voidakseen tehdä oikeita havaintoja haista niiden omassa elinympäristössä meressä. Me pelkäämme usein sellaista, mitä emme ymmärrä. Japanissa hai on ollut perinteisesti kauhun tunnuskuva. Toisen maailmansodan taistelukoneisiin maalattiinkin hain kita pelottelemaan vihollista. Nykyisessäkin viihdekulttuurissa hai kuvataan usein vaaralliseksi pedoksi. Merissä elää monia muitakin otuksia, joista me tiedämme hyvin vähän ja jotka sen vuoksi herättävät meissä kauhua. Kuten esimerkiksi mustekala ja vaaraton rausku.
Tietomme haista karttuvat kuitenkin päivä päivältä. Tämä on merenpohjassa elävän sarvihain poikanen. Naaras laskee munat korkkiruuvimaisissa koteloissa kivien väliin, jotta ne olisivat suojassa merivirroilta ja saalistajilta. Myös punahai suojelee jälkikasvuaan kiinnittämällä munat tukevasti kotelon päissä olevilla rihmoilla koralleihin ja kasveihin. Useimmat pohjalla ja matalikoilla elävät hailajit munivat munia. Sikiö kasvaa ja kehittyy kotelon suojissa useita kuukausia. Kuoriuduttuaan poikanen lähtee heti uimaan. Kaikki hainpoikaset joutuvat selviytymään yksin alusta alkaen. Haiden pariutumiskäyttäytymisestä tiedetään hyvin vähän, sillä sitä on päästy harvoin seuraamaan. Tämä valkoevähaiden kosiskelurituaali on harvinainen näky. Vielä harvemmin on päästy näkemään itse synnytystä. Useimmat merieläimet munivat munia, mutta avomerellä elävät hait, kuten tämä lapiohai, synnyttävät eläviä poikasia. Sitruunahai hakeutuu suojaisaan laguuniin synnyttämään. Poikaset pysyttelevät useita vuosia poukamassa ennen kuin lähtevät avomerelle. Vanhoissa taruissa ja uskomuksissa hai esiintyy niin hyvyyden kuin pahuudenkin vertauskuvana. Polynesialaiset ripustavat hain hahmon leipäpuuviljelmille vartioimaan hedelmäsatoa. Se on sekä pelätin että paha enne, joka varoittaa, se joka varastaa hedelmän joutuu hain ruuaksi. Tyynenmeren saarten taruston mukaan ainoastaan tulivuori on haita mahtavampi. Muinaiset havaijilaiset uskoivat, että niillä molemmilla oli sekä tuhoa että elämää synnyttävä voima. Tulivuori Pele ja sen veli Kamoho Ali Hai antoivat toisilleen elämän. Hai on myös hedelmällisyyden tunnuskuva. Tyynenmeren saarilla elää yhä uskomus, että hedelmätön nainen, joka näkee unta haista, synnyttää lapsen, jolla on maagisia ominaisuuksia. Paljon ihmeellistä, lähes maagista on haissa itsessäänkin. Esimerkiksi se, että niillä tavataan hyvin harvoin syöpää. Hainmaksaöljy sisältää 10 kertaa niin paljon A-vitamiinia kuin tavallinen kalanmaksaöljy. Joidenkin hailajien ihosta on myös löydetty ainetta, jolla on antibioottisia ominaisuuksia. Ja haista saatavaa öljyä käytetään huulipunissa ja muissa kosmeettisissa tuotteissa. Haista valmistetaan myös ruokaa, kuten itämaista haineväkeittoa. Moni hai joutuu uhraamaan henkensä meidän nautinnonhalumme ja turhamaisuutemme vuoksi. Polynesialaiset uskoivat, että hai oli sielun lopullinen lepopaikka, viimeinen ruumiillistuma. Tyynenmeren saarten ja rannikkojen kansat kunnioittivat syvästi hainaapureitaan ja pitivät niitä yliluonnollisina olioina. Salomonsaarten asukkaat kiinnittivät verkkoihin hainmuotoisia amuletteja, jotta ne suojelisivat verkkoja repeytymiseltä. Lopulta haista tuli jumalolento, palvotun Kuahupan puoliso. Hait olivat kuitenkin olleet olemassa satoja miljoonia vuosia ennen kuin ihminen ilmestyi maapallolle palvomaan, saalistamaan ja pelkäämään niitä. Haiden kehitystarina evoluution kirjassa sai alkunsa noin 400 miljoonaa vuotta sitten. Lämpimässä meressä ei vielä ollut kaloja, mutta se kuhisi jo monenmoisia eläimiä, herkkiä ja heiveröisiä, siroja ja sykkiviä, värikkäitä ja vienoja. Jotkin ajelehtivat virtausten mukana. Toiset taas ryömivät, kuten trilobiitti.
Sitten kehittyi limanahkiainen, leuaton kala, jolla oli alkeellinen selkäranka. Ja seuraavaksi kala, jolla oli leuat ja ruumiinpeite, joka muistutti rakenteeltaan hampaita. Monet varhaisista kaloista ovat kuolleet sukupuuttoon, mutta niiden fossiileista saadaan tärkeää tietoa nykyisten kalojen kehityksestä. Taiteilijat ovat yrittäneet rekonstruoida ne meidän nähtäväksemme. Meren hämärissä syvyyksissä viihtyvä sillikuningas eli merihiiri on hain vanhin sukulainen, jota on jopa sanottu eläväksi fossiiliksi. Punahait kuuluvat haista vanhimpiin. Ne ovat uineet maapallon merissä jo ainakin 200 miljoonaa vuotta. Hai ilmestyi siis maailmaan paljon aikaisemmin kuin luukalat, valaat ja delfiinit. Yksi hain menestyksen salaisuuksista on tukiranka, joka on pelkkää rustoa. Se on kevyempää ja joustavampaa kuin luu, joten hai voi liikkua nopeammin ja ketterämmin. Hailta puuttuu kaloille tyypillinen uimarakko. Vielä jokin aika sitten luultiin, että haiden on pakko uida koko ajan pysyäkseen hengissä. Nyt kuitenkin tiedetään, että ne pystyvät levossakin pumppaamaan vettä avonaisten kidusrakojen kautta. Evoluution myötä hait levisivät maapallon kaikkiin meriin satoina erilaisina lajeina. Sen ansiosta niiden ei tarvinnut kilpailla keskenään ravinnosta, ja kukin löysi oman paikkansa veden valtakunnassa. Hait ovat yksivärisiä ja kirjavia, suuria ja pieniä. Jotkin jopa muistuttavat litteitä lähisukulaisiaan rauskuja. Litteä saharausku viihtyy meren pohjassa. Se pystyy sivaltamaan tappavia iskuja pitkällä sahamaisella kuonollaan. Merienkeli on litteä hai, joka on saanut nimensä suurista siipimäisistä rintaevistään. Hai ui mestarillisen sulavasti. Se on sopeutunut täydellisesti osaansa avomeren saalistajana. Virtaviivaisen ruumiin, evien asennon ja pyrstön muodon ansiosta hai pystyy risteilemään pitkiä matkoja ulapalla, kiihdyttämään vauhtia ja ampaisemaan syöksyyn. Puolelta toiselle heilahtava pyrstö vie haita eteenpäin ja isot rintaevät pitävät asennon vakaana. Sukellusveneiden rakentajat ovat jäljitelleet hain hydrodynamiikkaa. Rauskuilla on valtavat siipimäiset rintaevät, joilla ne näyttävät lentävän veden halki kuin jättiläismäiset linnut. Hain virtaviivaisuudesta ovat ottaneet mallia lentokoneiden rakentajatkin. Hai esiintyy myös Shakespearen Macbeth-näytelmässä. Hotkan haijun kita suuri on yksi noitien keitoksen aineksista. Veden pintaa viiltävä hain selkäevä on näky, joka saa uimarin veren hyytymään. Tappajan tunnusmerkki. Mikä sitten on tappajan motiivi? Sama kuin meidänkin, kun tartumme veitseen ja haarukkaan, nälkä. Tiikerihait ilmestyvät näihin vesiin vain silloin, kun albatrossin poikaset opettelevat lentämään. Ne tietävät tarkalleen, missä ja milloin tällaista ravintoa on tarjolla. Ihmisen tavoin useimmat hait ovat kaikkiruokaisia. Kun syötävää on niukasti, hait pystyvät jopa säännöstelemään ravinnon tarvettaan hidastamalla ruoansulatusta. Ja ne saattavat nielaista vaikka mitä, lähinnä siksi, että ne iskevät hampaansa melkein mihin tahansa nähdäkseen kelpaako se syötäväksi. 1500-luvun tarina kertoo merimiehestä, jonka hai nielaisi kokonaisena
ja oksensi sitten elävänä ulos. Eräät suurimmista hailajeista saalistavat mieluusti hylkeitä ravinnokseen. Hain näkökulmasta hylje ja surffaaja näyttävät hyvin samanlaisilta, joten joskus saattaa sattua erehdyksiä. Ehkä kaikkein pelottavinta haissa ovat sen valtavat leuat teräväkärkisine hampaineen. Hampaat pysyvät terävinä, koska ne vaihtuvat koko ajan uusiin. Heti kun vanha hammas kuluu tai katkeaa, takana olevasta rivistöstä siirtyy uusi hammas sen tilalle kuin liukuhihnalla. Hain ihokin on pienten hammasmaisten suomujen peittämä. Hailajien hampaissa on kuitenkin suuria eroja. Pienellä isistussuvun valohailla on kokoonsa nähden suuret hampaat, joilla se haukkaa pyöreitä palasia saaliseläinten jopa valaiden kyljestä. Tiikerihailla on kaksitoimiset hampaat. Terävä kärki lävistää ja sahalaitainen reuna leikkaa, jopa kilpikonnan kilven rikki. Hietahailla on ulkonevat tikarimaiset hampaat. Se on pelottava näky uidessaan kitaraollaan. Jättiläishain hampaat ovat hyvin pienet. Se käyttääkin ravinnokseen vain planktonia, jota se siivilöi vedestä pitkillä kiduskaarillaan. Myös suurisuuhain kiduskaarissa on tiheä rivistö siivilähampaita, joihin ravinto tarttuu kuin verkkoon. Kaikkein suurin kalakin, valashai, on vaaraton ja rauhallinen otus, joka siivilöi vedestä planktoneläimiä ravinnokseen. Myös paholaisrausku on nimestään huolimatta säyseä planktonin ja äyriäisten syöjä. Se kaartelee sulavasti öisessä meressä valtava suuammollaan. Klassinen kauhukuva. Valkohai, joka syö lihaa ja ruokkii meidän pelkoamme. Voimakas pää tempoilee puolelta toiselle ja terävät hampaat uppoavat lihaan ja luuhun. Valkohait eivät kuitenkaan käyttäydy luonnollisesti tällaisissa kuvaustilanteissa, sillä niitä on kiihotettu raivoon sirottelemalla veteen verisiä syöttejä. Valkohailla ei ole suojaavia silmäluomia, joten se pyöräyttää silmänsä nurinpäin hyökätessään saaliin kimppuun. Se on todella nopea ja taitava peto. Leuat ovat valtavat ja veitsen terävä hampaisto näyttää työntyvän ulos suusta, kun se iskeytyy saaliiseen suuremmalla voimalla kuin kirves puuhun. Ihminenkin on keksinyt käyttää hain hampaita hyväkseen. Hain hampaista tehdyt aseet ovat varmasti vaatineet enemmän ihmisuhreja kuin itse hait konsanaan. Euroopassa uskottiin keskiajalla, että fossiiliset hainhampaat paljastavat ruuassa tai juomassa olevan myrkyn. Surffilauta-tapauksen tutkimus jatkuu. Tiedämme nyt, että syyllisen motiivi oli nälkä. Erehtyikö se kenties uhrista? Voisiko syyllinen olla maitopalas? Tai ryhävalas? Ei. Ne molemmat syövät korkeintaan pieniä kaloja. Entäpä miekkavalas? Se syö haita, mutta tuskin sentään ihmisiä. Tarkastellaanpa todisteita. Hampaan jäljet ovat selvästi hain, mutta mikä laji on kyseessä? Sarvihai. Ei, se on liian pieni. Kävisikö bambuhai? Ei, sillä on vedenpitävä alibi, se liikkuu vain meren pohjalla. Entäpä partahai? Ei sekään, sillä se puree vain, jos sen päälle astutaan. Tietomme haista perustuivat kauan vain epävarmoihin havaintoihin ja varsin kyseenalaisiin kuvauksiin. Tilanne parani jonkin verran 1930-luvulla, kun amerikkalainen biologi William Beebe laskeutui kehittämällään batysfäärillä lähes 1000 metrin syvyyteen. Ennen vanhaan vedenalaiseen maailmaan tutustuminen ei ollut mikään helppo tehtävä. Sukeltajien välineet olivat painavia ja kömpelöitä, mutta he pääsivät niillä jonkinlaisiin syvyyksiin ja näkivät haita ja rauskuja, vaikka eivät aina ymmärtäneetkään näkemäänsä.
Rauskut ovat haiden lähisukulaisia, mutta niiden rustoinen tukiranka on jäykempi. Niinpä ne uivat liikuttaen aaltomaisesti suuria rintaeviään. Litteästä ruumiin muodosta johtuen rauskuilla on silmien takana ruiskureijät, joiden kautta ne voivat pumpata hengitysvettä kiduksiin maatessaan pohjalla. Niillä on pitkä pyrstö ja kidukset sijaitsevat vatsapuolella. Rauskut ovat monenmuotoisia ja värisiä. Voimakas eväinen ja pitkäpyrstöinen kotkarausku on niistä nopeimpia ja näyttää suorastaan lentävän vedessä. Rauskulajeja on yli 300. Joillakin niistä on kuin hassunkuriset kasvot vatsapuolella. Paholaisrausku on suurin laji. Sillä on päässä 2 sarvea muistuttavaa evää, joista se on saanut nimensä. Ihmiset ovat vainonneet ja tappaneet valtavia paholaisrauskujakin silkkaa tietämättömyyttään. Ne ovat kuitenkin vaarattomia otuksia, jotka syövät vain planktonia. Nykyajan tekniikan ansiosta me saamme entistä tarkempaa tietoa haiden käyttäytymisestä. Niihin kiinnitetyt radiolähettimet ovat paljastaneet, että eräät hait sukeltavat 20 kertaa syvemmälle kuin delfiinit, 4 kertaa syvemmälle kuin kaskelotit ja jopa ikuisen pimeyden vyöhykkeelle. Radiolähettimen lisäksi hain kyydissä saattaa olla muitakin vapaamatkustajia. Remoran pään päällä on imukuppi, jolla se kiinnittyy ylösalaisin isäntäkalaan ja syö sen loisia ja aterian tähteitä. Haita on jopa pyydetty remoran avulla. Melanesialaiset kalastajat houkuttelevat haita kookospähkinän kuorista tehdyllä kalistimella. Hai luulee äänen olevan peräisin ahdingossa olevasta kalasta, joka olisi helppo saalis. Kalisuttaja taas uskoo, että hai antautuu pyydystettäväksi hyvää hyvyyttään, ja vaikka hän tappaa sen, hän pitää sitä sukulaissielunaan. Hailla on erinomainen kyky aistia ääniä. Se tuntee värähtelyt kylkiä pitkin kulkevilla tiehytrivistöillä ja pystyy suuntaamaan kohti saalista jo ennen kuin näkee sen. Hailla on myös ainutlaatuinen sähköä aistiva elin. Sen kuonossa on hyytelömäisen aineen täyttämiä putkia, joilla se aistii saaliseläimen sähkökentän ja erottaa hyvinkin heikkoja sähköimpulsseja, kuten esimerkiksi sydämen sykkeen. Hailla on erittäin kehittynyt hajuaisti ja ne erottanevat myös värejä. Monipuolisten aistiensa ansiosta ne ovat loistavia saalistajia, jotka nappaavat uhrin vuoden varmasti. Merienkeli pyydystää saaliinsa luultavasti näköaistin avulla. Vasarahain leveään päähän mahtuu erityisen paljon sähköä ja hajua aistivia soluja. Se on kuin ravinnon ilmaisin, jolla hai etsii kaloja valtameren pohjalta. Nyt alamme olla jo lähellä surffilautatapauksen ratkaisua. Epäiltyjen listalla on enää 5 hailajia, joiden tiedetään käyneen ihmisen kimppuun. Tiikerihai, sinihai, valkohai, valkoevähai
ja härkähai, joka pystyy elämään suolattomassa vedessä ja viihtyy pitkiäkin aikoja joissa. Hampaanjälkien koko ja muoto paljastavat syyllisen. Se oli tällainen sinihai. Syyllisen löytyminen ei kuitenkaan poista haikauhua. Tietämyksemme haista on lisääntynyt merkittävästi, mutta silti me yhä pelkäämme ja vainoamme niitä. Me aitaamme tuhansia rantakilometriä verkoilla, jotta voisimme uida haiden valtakunnan reunoilla. Ja tuhoamme samalla valtavasti meren eläimistöä ja kasvistoa. On arvioitu, että ihminen tappaa tavalla tai toisella jopa miljoonia haita vuosittain, kun taas hait tappavat vuodessa keskimäärin vain 7 ihmistä. Salaman isku vaatii enemmän ihmisuhreja kuin hait. Valtamerten maailmassa on vielä paljon sellaista, mitä me emme tunne. Sen vuoksi, kun me pidämme haita yhä pahuuden ruumiillistumana. Polynesialaiset kalastajat suhtautuvat haihin toisin ja sanovat, me emme koskaan pyydä haita. Me pidämme niitä sukulaisinamme, veljinämme, emmekä koskaan syö niitä. Me ihailemme ja kunnioitamme haita. Me uimme niiden kanssa, eivätkä ne tee meille pahaa. Palvottu ja pelätty hai on uinut maapallon merissä satojen miljoonien vuosien ajan. Sen tulevaisuus on nyt meidän ymmärtämyksemme ja suvaitsevaisuutemme varassa. Toivokaamme, että Kuahupa Jumalatar todellakin suojelee haita, tätä evoluution mestariteosta, joka on säilynyt satoja miljoonia vuosia lähes muuttumattomana.